Terve tyypät, tänään me tehdään ultimaattinen taistelu. Mä vastaan Jyrsin ja Human. Moro, Juu. kakkapäät. Ja me pelataan tällaisia duelsina. Mä pelaan yhden nuolinäppäin. Ethän pelaa. Pelaa. Tulkaa nyt. Jos ette tee oikeesti pelaa nuolinäppäin, milloin aina pelaa. Hospital, mä tarvii sairaalaa tyypit. Näin. Mun pitää saada mun koronarokote. Mut vaikeekin Pelaa nuolinäppäin, milloin mä voin sanoa muuta. Yes, tuli workspace. Ota siitä. Workspace, joo. Nyt muiskaa te vastaamaan. Nuolinäppäin pelaaja, no. Enpä sun peruna. Mä pelaan perunalla. Oikeesti nyt ole hiljempaa, tää kaikuu. Tää kaikuu, nyt olkaa hiljaa. Mä vaan kysyin, onks sun peruna hyvä? No jos se mielessä peruna maistuu hyvältä. Se vaan kysyy, että onko sun peruna hyvä. No niin, missä vitsissä sä oot? Jos me tehdään, Yökin heti ampuu. Tai Davin tarkoitin vitsi. Silläkin mä ammuin, koska mun lagas. Mun lataa tänään vielä. Okei. Kaikki on saatana sun sydäntä. Kaikki levy. Voitko lopettaa? Älä oikeesti. Mä en jaksa ottaa tätä, jos yksi taas alkaa raivoa. miten laitat siihen niinku knouteet liian häviksi laitoit siihen No rakennusten, joo, laitoin. No niin. Ja se, joka voittaa, niin saa ilmaisen aseen. Mutta kukaan teistä ei voita. Tai no te ette voita. Hei, Mut- Sä annat mulle. Minkä? Ei, mutta jos sä pelaat Xboxilla, niin en mä pysty. Nee. Mä oon ainut, joka pelaa koneella. Pystytkö sä mulle Sen requesti antaa. Niin, mutta sä et voi astetta. Milpeis. Ei, mä tarvii hotelli. Mä haluan hotelli. Katsotaan ja anneta ton Dublin Niin, tryhyi. tryhii. Pinna on toi jälki Hotelli. Tyhmä glitchi. Mitä et se voi niinku laittaa ääntä? Ääntä. Please sano, Aha. please, että... Neekeri. Oikeasti! Sorry. Kikkeli. Yes. No te silti ootteko Tää on kattonut? tällainen hieno No, spa-resepti. kikkisorttinen. Ai että tää tulee olemaan kivaa. Täällä mulla Tää mulla on Mä pystyn ampumaan. Human. Human fake on feikki. On feikki delannut. Tuolla lautaa. Tuo lautas. Ei anneta mua. Sä oot Human niin huono. Human kuuntele, sä oot niin huono. Sä niinku vaan siellä uutia. Vittu olla pidä syömään. Pidä syömään tätä vitsi mikkiä. Maistuu varmaan hyvältä. Mä pääsin Davnia, mutta se ei delannut, koska se on tämmönen servon omistaja, niin se pysyy hiilaa itteen. En voi! Kistä tyhmää. Human on Human on oikeesti niin tyhmä. Workspace. Ai yhtä tyhmä kuin sun mutsis. No purpa kiivitsi. Optiola. Adopt me! Ei oo tulppania, voi laittaa kiinni. No nyt tässä on 3 votea, Aika vaikka... kyrpää kääppi. Oikeasti! Sori. Teidän pitäis olla tiimi, by the way. Nyt pitää pitää yksi läski. 200. Oikeasti? Keisokia kakkoseksi oikeesti. Se oikeesti mä en halua, että tää trio erkaantuu. Ha, En halua, että meidän tiet erkaantuu näin. Tuu näin. just sitä. Human sä tiedät, mitä telat. Good boy. Vitun noupee. Mä en oo good boy. Sun äidis. Alkaa kiroilko oikeasti? Minun täällä kahdella kuunaama. Okei.
No nyt on No nyt on kuunneltu. Oikeasti lopettakaa. Toi on hauskaa. Oot sä ai minusta. Mansioni. Näin Näin. YouTubessa YouTubessa pikkasen kuuntelee. Mä en halua. Silloin Mut sillä oli molemmissa kädisissä siis 2 sormea. Ja sen piti Ja sen piti pitää sen kiirtä niinku Okei, mutta mä en halua tietää tota. Ja nyt Human lopeta. Mitä? Se oli Jyrsi. En ollut. En ollut. Mä voitan tän. Mä tiedän jo. Tää on 2-1. Mä voitan mut. Hei, tuu tänne. Hei, tuu tänne. Mä tiedän, että sä tiedät, että mä oon täällä. Mä tiedän, että sä tiedät. Et mä tiedän, että sä tiedät, että mä tiedän, että sä tiedät, että mä tiedän, että sä tiedät. Mä tryhjin teidät. Mä tiedän, että mä tiedän, että sä tiedät, että mä tiedän, että sä tiedät, että mä tiedän. Mä vedän näin vaan ylös. Simo. Okei, Humana. Okei, Humana. Nyt mä kämpin täällä ylhäällä. Meillä pitäis olla outro. Tium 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 tium. Näin vaihaa! Eikö ne ole Eikö me olla tekemässä jossain kohtaa No meillähän on outro. Vai niin on. Vai niin on, niin kuin mitä kyllä eri. Human, tuu sisälle sinisestä. Sinisestä. Tuu sinisestä paikkaa sisälle. Sisälle. Mä tuun. Mä tuun punaisesta ulos. Pian. Noni sneaky on. Au! Odota! Varo! Herra, pari. Mä tuun mä trickshottaa. Trickshottaa dalta. Trickshot. Trickshot. Tarvi. Oo, siitä niin missä. Mikä? Ai ei sikossu! Eikä sosu! Katsokaa kun mä tuun yli. Mitä mä lyhin logiikkaa? Jyrsi, sä vaan annoit sen voiton. En ota. Ei, mut se ei luultavasti vaan kiivennyt siitä, kun siinä oli se kattoraja tai mikä olikaan. Ei kolmella videot, niillä voidaan lopettaa. Millä voidaan lopettaa? No kun tää on 3-1. Niin. Niin? Niin. Onks se eka 5? Onko se viides? Joo, eka jolla 5. Mä haluun kuunnella tonne. Turpakkeja. Sopiks et tehdä sellaista, että silloin kun te olette samassa kasassa, niin sanokaa, että te olette valmiita. Sopiiks? Hyi, toi haisee, toi pieras tonne ventteihin. Ei mut sopiiks, että siinä alussa ei tapeta ketään. Sitten te menette niinku samaan paikkaan tai tehkää joku strategia. Tuu Niin. ulos. Nyt, nyt me ulos. Me ulos, oikeesti. Sä haiset hyvälle. Niin nyt sanokaa, kun olette valmiita. Tuu! Tui ulos. Saatan. Noniin valmis. Noniin, Valmis valmisti ryhimään tän lapsen. Lapsen sen. Vittu. Näin. Riksote. Katsokaa tää trickshotti, me Trickshot tän lapsen. Vittu. Okei, me voidaan lisätä, että Domino voitti tän. Se on 4. Koska Human on niin huono. Heikki tuolla Kirjaimellisesti Vai mieti, se on 2-4 level. No hei, näin. Mä pelaan sen tänään päivistöllä. No ei tuu ulos ja tee sitten jumpscareassa. Se on menneet tulevassa. Miten juu? Oot ite. Lopettakaa. Mikä on Mikä on häviäminen? Ei vaan toi, kun te haukutte toisiaan. No jos toi Human siis oikeet vois tehdä jotain järkevästi, se
Älä dissaa. Se voi olla huono, mutta ei, älä dissaa siltikään. Muuten mä heitän tässä oikeesti. Nää rankkitynnyri. Sulla ei pysty. Sulla ei Oikeasti! Voitteko lopettaa senkin raivokakarat? Tai no... No ehkä ei. Turha Human sunnan sanaa. Ei sen tämä on ihminen eikä mikään jyrsiä. Okei, ihan sama nyt lopettakaa. Tällä hetkellä mä en oo ainut joka... Milloin mä sanoin, että sä oot ainut? Nyt toi... Miks mä ja... Ei kun toi rejoinas. Toi rejoinas. Miks mun lähtee? Miksi mulla näyttää, että se on 1 level? Okei, resettaa Jyrsin. Tätä erää ei sit lasketa. Enreset. No, otetaan sitten. Haluut sitten hävitä. Ei kun mä haluan voittaa, No et sä mutta voita. anna mun. Kato, selviikö se sitten ilman humania? Mä löydän sen Jyrsin elää noin alle 5 minuutissa. No, Tässä on muutakin alle 5 minuuttia aikaa. Tässä on 2,5 minuuttia aikaa. Tänne. niin, Niin minne tänne? tänne. No, ota kiinni. No niin, nyt jatketaan. No niin, nyt jatketaan. Okei, anteeksi. Okei, anteeksi, Davon, anteeksi. Tää on vähän rasittava. Office. Hotelli. Siis miksi teidän pitää olla toisia? Miksi te aina pilkkaatte toisiaanne? Sitten mä sanon teille, lopettakaa, kun mä en tykkää tosta, kun te koko ajan haukitte toisia. Sitten te ette kuuntele yhtään. Mä sanoin, että tää tulee olemaan niinku lyhyt video editoida, koska mun ei edes tarvitse editoida, koska tää on niin lyhyt video ja kukaan ei kiroile. Mut ei, te kiroilette koko ajan! Ei se että jos me vähän kiroillaan. Ei te kiroilette paljon, liikaa te kiroilette. Olisiko se sitkin, jos mäkin siis sanoisin joka virkkeellä kirosanan? Nyt sanokaa, kun ootte valmiita, niin mä tapan. Mä sanoin, sanokaa, kun ootte valmiita. No mä voin tavallaan leikkaa, Koska... Ei mut outro. No hyvin. Ja ehkä oikeesti häviän. Ei voida tietää. Tuskin ei human. Mikä se? Vitu paskapeli. No hei, outro. Human älä lähtää. Selefta! Juu, heippa. Hei, okei, nyt siis tulee Nyt siis tulee human. Kiitos, että katsoitte. Tämä video on vähän niinku tällainen. Anteeksi katsojat. Katsojat. Annan anteeksi myös sille Davene. Oota, koitetaan tehdä se glitchi. Tuu mun päälle. Siis silloin kun mä sanon nyt, niin ala hyppii. Nyt. Ei, mä en sanonut nyt. Ai niin jo. Nyt. Ei. Oota. Mene. Nyt. Me lennetään! I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I believe I can Nyt fly. aina yhteen, nyt lopetetaan. Ei. Mä meinasin päästä ton ylös, koitetaan uusiksi. Oota. Nyt se reunaan. Tänne. Tuu. Minne? Nyt. Ika, ei. Ei. Piti. Human, tuuks sä tähän outroon? Me otetaan sua nyt. Ei, sori. Sori. Ai sä tulee. Laniski aina. No varmaan ihan Nyt. sama. Eiku. Ei. Katso tuo. Nyt. Puolet tästä videosta vaan Sitä kun ne Nyt. koitetaan tehdä tätä. Ei. Toi jos just mennyt. Miten meidän ekalle appunut? Ei se ole eka. Nyt. Ei, nyt humani. Humana. Ottakaa. Hei nyt humani. Ei humanin kauan vähän vaikea. No okei, Jyrsin tuu mun päälle. Juman lopeta! Jyrsin tuu mun päälle. Ne? Ne?
Vai voidaanko ottaa vielä yksi sellainen, kun te ette aloittanut samasta paikkaa? Nyt teen. Nyt. No mä nyt aloitan tän erään, kun te ette aloittanut samasta paikkaa, niin tää oli vähän. Okei, nyt voidaan mennä sairaalaan. Ei sairaala. Hei, nyt Jyrsi mennään. Tuu ylös, tuu lentää. Nyt. No mä pääsin pois läskipin päälle. Ja taas. Okei, nyt. Ja kielikin leftas. Okei, kiitos, että katsoitte. Nähdään, tai no ei ehkä nähdä. Juu, ei nähdä ehkä ikinä. Heippa.